Sitten tossa on toi. Aika ne pystyy mua ampumaan, niin miksi mä pystyn ampumaan niitä? Okei, se saattaa johtua tosta mäestä, joka on tossa eessä. Joten liikukaas tuohon. Kattokaa, siitä ei kun. Ampumaan, niin jo pysytte. Teette yhden damaken siihen. Vitun kovia ei. Sekin pystytään ampumaan siitä. Tää ei oo kyllä mitenkään kustannustehokasta, mutta toimii vähän silti. Te saatte hiilata siinä. Te voitte tuota ne kusipäät sieltä mettästä. Grasslandilta, missä oottekin. Juu, kivasti. Tässä alkaa käymään ihan pelimieleen. Ai vittu, ottaa turpaa vähän archereille. Pistää archereet hiilaamaan itseään. Tää archereita on vaan kaupunkia. Vaikka tästä ei tule yhtään mitään, kun tää ammuu yhden damakeen ja se itse hiilaa itseään yhden damakeen verran. Et kai mä nyt noita varreroita on se kohta ruveta käyttämään. Noin esimerkiksi. Vittu, onko? No mistä tää toi medikki? Sitten se tulee vähän niinku hyödyllisempiä meille tässä kohtaa peliä. Rakentamaan tonne farmi lisää taas. Hyökkäkää työ sinne, että 6 damakea kuitenkin sinne, tai 2. 8 kuitenkin, aika vitu hyvin. Joo, ei kun kummin päin mietii. Jotenkin päin kuitenkin. Ei se mitään. Vittu se tappone. Vittu. Ei voi minkään. Tehdään damakea. Ammutaan sitä saatana. Molemmat kehittyy samaan aikaan. Ei oo paha, ei oo paha. Granary. No se voi sitten jossain sotilat lisää. Archerate. Ehkä mä tajun miksi teen niitä, mutta käy se niinkin. Lisää juodaan. Hyi saatana, melkein tuhoutu toi yksikkö. Laitapa tonne karkuun vähäks aikaa. Tätä tulla kyllä silleen, että saisi Helsingin valtaan, mistä ei tule kyllä yhtään mitään. Joo, tämäkin video pysi kohta loppuun, kun enää kuin 15 minuuttia jo. Tästä pelistä kestää siis todellakin ihan vitun kauan. Okei, mä oon kyllä höpissyt puolet ajasta, mutta siis ehkä se on tää tarkoituskin, että mä höpisen puolet ajasta. Joo, tyhjät sitten. Katsotaan nyt, miten tässä saadaan aikaa. Kultaa tarvitaan +3. Sillä saadaan niinku maksettua vaikka tietä. Tonne päin Helsingin suuntaan. Ai vittu, 2 tämäkin. No. Toivotaan nyt, että jotain saadaan aikaiseksi. Siirretään niitä warrioreita vaikka tonne päin. Tehkää te paikimäni tässä kohtaa. Kuorreita ei vissi pysty enää tekemään. No se levaa minkään. Ja siis hädämakkeen. No -2. Se tuli lisää archereita. Laittakaa tonne menemään ittenne. Sitten pistäkää. Susa voisi tehdä. Ei voi vittu hevosia eikä mitään. Ei voi minkään. Tarvii tota kasvua tää kaupunki, niin Watermilli. Lighthouse. Next turn. John Henry said to his captain, "A man ain't nothing but a man. Before I let your steam drill beat me down, I'll die with a hammer in my hand." Arnold. Oh, mä en kyllä oikeastaan tiedä, mitä toi meinaa silleen. Mä en tiedä jostain niinku tutusta jutusta, mutta siis sitä on kuullut sen Sivin nelosessa. Siinä se ainakin nyt on kuuluu aika useasti. Mitä helvettiä? Mä saan 1 lisää ruokaa tästä. Kun mä siis oikeastaan, joo, sen sairautta, no ehkä se on järkevä. Että se ottaa kaivoksesta ruokaa. Ei siinä mitään, en oo syyllistä ketään.
Chivalry. Joo, mites tänne pärjätään? Nyt on vaikea kattoo paljon tuolla helaa. Sitä ei vaan voi tunnää. Katsotaan, pystyisikö sen näkemään? Ei saa vittu selvää. Perkele! Ne vuoroit päästä tonne tulemaan. Archer varmaan pystyy kohtaan. Voi vittu. Toki joutuu pakenemaan kyllä tuosta. Ihan omista turvallisuustekijöistä, ettei ihan heti kuole. Joo, te siihen. Te alert. Vähän puolustusbonusta. Nyt heti kuolle lasilattialle. Ja kohta voidaan taas todeta, että video oli taas tässä kohta. Näin vittu, mitä siirtää tohon ja pistetään hiilaamaan. Tehkää nämä kenille, hakatkaa niitä. Noi, kunnolla tätä dammakia. Saaks toi 5 expaa? Mähän saan 5 expaa. Ainakin piti saada. Kuus! Ampukokka onko noita? Aika jännä. Great person has born. Eikä yhtään pahaa aikaa. Eikö mä saan 2? Kato. Aika hienoa. Pikemanin laitetaan menemään tonne. Generaali. Tehdään Golden Age. Ja tuon toisen alle. Laitetaan täältä tulemaan tota... Tää on tärkeitä, mitä me tarvitaan nyt. Vittu mietii. Laitetaan toi tulemaan. Nopeutetaan sitä. Yks vuoro menee sataisen valmiiksi. Ei paha, ei paha. Se on ihan semmonen semin kiva juttu. Sanotaan, että great person. National Epic tonne. Sitten pistää Libra nyt pystyy noihin muihin kaupunkeihin. Tuossa antaa damakea noin. Saatana sitten. The Quetzal shall come. The green bird shall come. Our cantinelle shall come. It is the word of God. The Itza shall come. Joo, tässä is good. Kuulostaa hyvältä. Joo. Laitan nuo vielä hiilaamaan. No vissi hiilaakin itseään luultavasti. Ja nää ottaa kohta turpaa, niin laitetaan tonne hiilaamaan. Ja joo, laitan noin tekemään tietä vaikka tohon. Ja tuolta tuo projekti. Forge. Se oli siinä video numero 8. Hyvää yötä, tai päivää, tai huomenta. Ihan sama. Tehkää jotain muuta seuraavat 24 tuntia. Kiitos.